Sitten vesikatto. Vesikattoremontin kustannukset on taas pääsääntöisesti 15–80 euron välillä per neliö. Ja vesikaton tekninen käyttöikä on 20–50 vuotta. Vesikattoremontin osalta sun on hyvä tietää eri katetyypit ja kattomallit, koska ne on remonttikustannuksilta ja käyttöiältä hieman eri suuruiset. Ensinnäkin erilaisia katetyyppejä on pääsääntöisesti kolmenlaisia. On olemassa tiilikate, joka on katteista kestävin, mutta kallein. Käyttöikä tiilikatteilla on noin 50 vuotta, jopa sen yli. Ja remonttikustannukset on pääsääntöisesti 40–80 euroa per neliö. Sitten on bitumikate eli huopakate, jonka käyttöikä on jopa puolet vähemmän kuin muilla katetyypeillä. Eli sen käyttöikä on 20–30 vuotta. Huopakatteessa on kuitenkin se hyvä puoli, että se on remonttikustannuksiltaan halvempi kuin esimerkiksi tiilikate. Ja sitten on peltikate, jonka käyttöikä on myös noin 50 vuotta. Ja tämä peltikate on meidän mielestä katetyypeistä se paras vaihtoehto, koska se on käyttöiältään melkein yhtä kestävä kuin tiili, ja se on lisäksi tiiltä selvästi edullisempi remontoida. Ok, sitten toiseksi nämä kattomallit. Kattomalleja on myös kolmenlaisia. On olemassa tasakatto, harjakatto ja pulpettikatto. Tasakatto on siitä hyvä malli, koska siihen on halvempi tehdä remontteja verrattuna muihin kattomalleihin. Tasakaton kustannukset on noin 15–30 euroa per neliö, kun esimerkiksi harjakaton kustannukset on yleensä hieman suuremmat. Tosin tasakattoisen tiilikatteen remonttikustannukset voi nousta yli tuon 30 euron. Ja tasakaton huono puoli on taas se, että sen tekninen käyttöikä on muista kattomalleista kaikista pienin. Harjakatto on käyttöiältään kestävin kattomalli ja pulpettikatto taas siltä väliltä. Myös vesikattoremonttien käyttöjaksojen väliin mahtuu jonkun verran huoltotoimenpiteitä, mutta niistä sun ei tarvitse niin välittää. Koska yleensä taloyhtiö hoitaa nämä kustannukset normaalihoitokuluilla. Joten jos oot ostamassa asuntoa taloyhtiössä, jossa on vesikattoremontti tekemättä, ja sun mielestä remontin pitäisi tulla muutaman vuoden päästä taloyhtiön kohdalle, niin kannattaa arvioida remontin kustannukset tulevaisuuden varalta.